Yes, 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 yes. Otetaan vielä kerran. Onko se suosikki? Onko se suosikki? Sitten tällä suosikki. Hyvä, hyvä. Katsotaan kuinka kauan sä pääset. Otetaanko vielä? Joo, ota vaan. Ota, nyt se tulee. No nyt mä sain sen pidettyä. Hyvä, joo, ei mitään. Noniin. Se tulee jo. Hyvä, hyvä. Sitten saadaan vielä leikkiä. Sitten saadaan vielä leikkiä. Lempari lelunka. Otetaan kerran vielä, kun mä huudan sulle, jos se rupeaa jo lähteen. Se on nimittäin nyt niin sun perään. Niin yritetään saada se niin, että se tulisi se vihellys ennen kuin se lähtee. Hyvä, mä oon sitä niin ylpeä. Okei, on valmiina, se lähtee ihan just. Hyvä, hyvä, hyvä. On leikkailu, on leikkailu, on. Älä, no joo. Joo, joo, joo.